sieltä boksista ekaa. Isku hyvä oli. Äijä varista. Ei jumala. Ok. Mä nyt nostan sen muuten 2 pulloa. 2 pulloa, ok. Onko mä kirjaimen? Mä nostaa kiekka 3 ekaa. YK-koni. YK-koni, ok. YK. YK. Tilanne on nyt 1-1. Katsotaan, Leevi nostaa. Otetaan vielä pari kiekkaa. 1B trikko. Valtteri, uskot sieltä on? Otatko kirjaimen? Ei jumala. Onks tässä 2 On. Leevi lähti koittaan tätä, mutta se ei saanut sitä tehtyä. Mä nostan nyt. Ei saa katsoa. En mä katso mitään. No kato sitä. Rikko from home. Okei. Jaha, mä sain sen kirjaimen.